Moni meistä on seissyt pienen lapsen sängyn laidalla ja miettinyt, mitä hänestä tulee. Olemmeko me perimämme vankeja? Minkä takia äite lähti? Eli mä oon Milla ja mä oon teidän ripariryhmän isonen. Siitä rupeaa kasvamaan karvoja, kämmeli. Mä haluan tietää, miksi äite lähti. Häpeskö se mua? Kyllä minä äitiäsi niin paljon rakastin.